Hei taas kaikille ja tervetuloa kanssamme jo Portugalin puolelle. Majoittuessamme Camping Olha on helmikuun alussa 2020, kuulemme radiosta ensimmäisen uutisen koronatartunnasta Suomessa. Portugalissa ei tuolloin vielä juuri koronasta muuten keskusteltu, eikä koko asiasta oltu huolestuneita. Mielestäni jos katutaide on hyvin tehty, on se kuin kävelisi jossain galleriassa ja ihailisi jonkun taitavan käden luomuksia. Heti ensimmäisten päivien aikana ihastuimme Olhaon ja sen rauhalliseen elämänrytmiin, joten päätimmekin viettää siellä aluksi ainakin kuukauden. Päivät kuluivat leppoisasti muun muassa kaupungilla ja lähisaarissa kuin huomaamattaan. Tässä olemme taas Olhaon satamassa viikoittaisilla toripäivillä. Suoritettuamme ostokset innostui hieman kuvaamaan ohilenteleviä lokkeja. Mitä olisikaan toripäivä ilman noita lämpimiä vastaleivottuja churroksia, jotka pyöräytetään joko kanelisokerissa tai sitten käytetään suklaakastikkeen kerran. Kuten muuallakin matkamme aikana, myös täällä päivämme käynnistyi aina aamulenkillä. Tässä kävelemme jonkinlaisen vedenpuhdistamon liepeillä ja ihailemme myös meren takaa nousevaa aurinkoa. Tätä mukavaa etelänmatkaa oli tehty jo lähes 4 kuukautta, niin löysimme auton kätköistä pussillisen kotimaista lohikeittoa, jonka olimme ostaneet Suomessa jollain matkailuautoturneella. Täytyy sanoa, että hyvältähän se maistui kevyenä lounasruokana. Aamuisen lenkin ja jumppatuokion jälkeen oli mukava suunnistaa kohti Olhaon satamaa ja istuutua siellä johonkin monista rannan kahviloista ja seurata ohitse sujuvaa etelän elämää ja nauttia auringon lämpöstä. Täytyy vielä todeta, että tällaiset rauhalliset ja suht hiljaiset aamupäivät ovat niitä hetkiä, joista me nautimme kaikista eniten. Joskus aikoinaan olin hankkinut kaasugrillimme vartaaseen patterilla toimivaan varrasmoottoriin. Joten pitihän sitä kokeilla ja katsoa, että millaista ruokaa sillä saisi aikaan. Tässä sidotaan juuri ja maustetaan porsaan ulkofilepalaa ennen grilliin laittamista. Lopputulos vajaan 3 tunnin pyörimisen jälkeen oli mielestämme ihan syötävää. Vaikkakin lihan rasvattomuus teki siitä hieman kuivaa, no ensi kerralla sitten valitaan hieman rasvaisempaa lihaa. Tässä olemme taas polkupyörien selässä matkalla jonnekin.
Ja kuten vaatetuksesta varmaan näkee, ei auringonpaisteena lämmittänyt riittävästi, varsinkaan aamupäivisin, joten pieni lisävaatetus oli silloin tällöin tarpeen. Olhaan camping-alueella sijaitsevassa ravintolassa järjestettiin ajoittain erilaisia musiikkitapahtumia. Tässä olemme vaimon kanssa kuuntelemassa portugalilaista fadoa, nauttien samalla hyvää ruokaa ja juomaa. Meidän lisäksemme musiikista oli tällä kertaa nauttimassa vain muutama pariskunta, joten tapahtuma oli kuin meille yksityistilaisuutena luona. Kaikki päivät etelän lämmössäkään eivät aina ole iloa, naurua ja lämpöä, vaan joskus suru-uutiset kotosuomesta saavuttavat etelän matkaajankin. Tässä meillä oli sellainen päivä. Elämä kuitenkin jatkuu ja syötävä on melkein joka päivä. Espanjassa olimme tykästyneet paellaan, joten olihan sitä itsekin yritettävä valmistaa. Tässä valmistuvassa versiossa riisi on tosin korvattu kukkakaalista tehdyllä kukkakaaliriisillä, ja täytyy sanoa, että olihan se paella hyvää näinkin valmistettuna. Tässä taas valmistuu ulkokeittiössämme lounaaksi kesäkurpitsaohukaisia, jotka söimme kylmä savulohen kanssa. Lähes aina kun oli mahdollista, niin ruoka valmistettiin ja myös nautittiin ulkona. Vielä lopuksi hieman kuvaa leiritalueen läheisyydessä sijainneesta vanhasta hienosta akveduktista, eli veden siirtojärjestelmästä, jonka jo alun perin kehittivät roomalaiset lähes 2000 vuotta sitten. Kiitos taas, että katsoit videoni ja tilaa kanavani, jos et ole sitä vielä tehnyt. Ensi viikolla tutustumme Olhaan edustan saariin ja käymme junalla Lagosissa, joten nähdään ensi viikolla. Moi!